Eli me päätettiin kulutusjuhlassa julkaista tämmöinen ensimmäinen virallinen video tänne, että tehdään ihan oikeasti ajatuksella videota. Ja päätettiin perehtyä siihen, millaisia kanta-asiakaskortteja minulta eli Marilta. Sitten tuolta kameran takaa Matilta ja sitten Ristolta löytyy. Ja minä lupasin aloittaa esittelyn. Mulla on ensinnäkin S-etukortti. Sitten löytyy Stockmannille käteiskortti, kanta-asiakaskortti. Sitten on pari vaateliikettä, eli alusvaateliikke Chains, josta usein käy nostamassa rintaliivejä. Lindexille on myös, ja sitten on tämmöinen Punnitseet säästän, johon kerätään leimoja ja sitten saa tietyn alennuksen. Itse asiassa korkit on vähentyneet varmaan, tai on vaan luopunut, en jaksa kanniskella kaikkia turhia, joita on joskus kaupassa, että otatko muuten, onko sinulla tällainen kortti, niin on ne miskannut menemään, ja sitten jos kaupassa kysytään, niin sanon, että mulla ei ole. Mitäs sä Ristolla? No, mulla on tässä Makuunin kanta-asiakaskortti, tulee aika aktiivisesti vuokrattua leffoja sieltä. Sitten oikeastaan tää on ainut kanta-asiakaskortti, mikä mulla on lompakossa mukana, että kotona mulla on Iittalan kauppaan kortti, sieltä tuli kerran ostettua astioita, niin siitä sai hyviä alennusta, ja sitten mulla on Aleksin kortti, mutta sekin aina kun tulee Aleksilla käytyä, niin se on kotona laatikossa, niin siitä ei ihan hirveästi ole hyötyä. Ja ylipäätänsä mä vastustan tällaisia kanta-asiakaskortteja, koska niiden hintahan on loppupeleissä sitten laskettu niihin tuotteisiin sisälle. Sitten muita tällaisia kanta-asiakkuuskortteja, niin täältä löytyy Helsingin kaupungin kirjaston kortti, Helsingin yliopiston kirjaston kortti. Sä yrität nyt vaikuttaa sivistyneeltä. No, niitä tulee harvemmin käytetty. No, niin. Jotain sarjakuvia tai tällaista. Sitä Makuunin korttia käytät kuitenkin kaikista eniten. Niin. Ja Agronomiliiton kortti, en ole käyttänyt sitä missään. Ja sitten elinluovutuskortti. Sellainen kortti. No niin, mennään sitten Matin kortteihin. No, mulla löytyy vaikka toi Swamp Musicia löytyy, eli saa leimoja keräillen. Samanlaista on Headmakers parturipaikkaan. Kebab Suleima pizzeriaan. Sielläkin on näköjään käynyt 2 pizzaa joskus syömässä. Milloin? Viime vuoden puolella. On se viime vuoden puolella varmaan, ei sinne näy päivää. Sitten löytyy 3 Subwayn korttia. Noita pitäisi varmaan lunastaa rahaksi. Tai siis ruuaksi. Ei niitä rahaksi saa, mutta ruuakaan. Ekolon kortti, joka on aika vanha, ollut näköjään 2007 vuodesta lähtien jo mulle. Mutta se on kai voimassa, mutta kun ei enää asu kaupungissa, jos Ekoloa. Sitten on saunakortti, eli tällä pääsee sitten Rauhanniemen Kansankylpylään saunaan vähän halvemmalla, kun ottaa tommosen kanteisen kodin. Ja sitten elinluovutuskortti löytyy muutakin, mutta ei mulla niinku varsinaisia muita semmosia niinku isojen ryhmien kanta-asiakkuuskortteja sitten sinällään ole. Vähän samasta syystä kuin Ristollakin. Eli me on ainut, joka kerää bonusta ja saan sitä huikeasti jotain 2 € kuukaudessa. Mutta kyllä mua vähän harmittaa ne kanta-asiakastarjoukset, että kun katsoo, että plussakortilla saisi halvemmalla, niin kyllä se sitten ottaa päähän, kun niitä ei sitten saa, kun ei ole sitä korttia. Munkin on ehkä vielä myönnettävä sen verran, että tyttöystävällä on S-etukortti ja K+-kortti, niin sitä tarvittaessa tulee käytettyä niitä. Niin, että ei silloin kun pitää saada, jos on joku alennuksella tuote. Mutta se on kyllä hyvin harvoin itse asiassa. Ehkä kerran tai 2 on pyytänyt korttia lainaksi.